Mä oon semmonen loppilähettiläs melkein aina. Loppi edellä menen aina joka paikkaan, että kun joku kysyy, että mistä mä oon, niin mä olen Lopelta ja olen loppilainen ja sitten mä selitän, että missä se on ja sitten mä kerron, kuinka hyvä paikka tää on. No kyllä mä näen, että silleen minussa korostuu enemmän ne karjalaiset piirteet. Osa suvusta on just niinku siirtokarjalaisia tuolta Antreasta ja silleen, niin semmonen stereotyyppisempi karjalaisen persoonallisuus mulla ehkä on, mutta et millä niitä sitten kahta erottaa tavallaan, että kuitenkin jos mun karjalaiset sukulaisetkin on asunut täällä nyt niin kauan, että missä kohtaa siitä tulee hämäläisyyttä. Hirveän vaikea kysymys. Tää on villapaita, tää on loppilainen villapaita. Yhdessä semmoisen loppilaisen porukan kanssa, johon silloin kuka tahansa saatte liittyä, niin suunniteltu, että mitä tähän on haluttu. Ja tämän siis suunnitteli semmoinen hämeenlinnalainen neulasuunnittelija, Veera Jussila. Ja tässä siis on perunakapan leimaa ja sitten tästä löytyy Pyhän Pirkitan risti. Meidän se vanha kirkko on Pyhän Pirkitan kirkko, niin tässä löytyy jossain joku risti ja en mä nyt muista mitä kaikkea tässä on, mutta tää on siis loppilainen villapaita. Tää ei ole nyt niissä aidoissa ja alkuperäisissä väreissä, vaan tää on nyt Karjalan väreissä, minun isäni paita. Meidän mummi on tehnyt tän. Se on silleen, että vaikka siihen on ikään kuin ne alkuperäiset ja aidot ja oikeat värit ja langat, niin kuka tahansa voi neuloa millä tahansa väreillä ne. Et mullakin on siis tulossa puikoilla, on ollut jo aika kauan tulossa semmonen harmaa, valkovaalean punainen tämmönen. No erityisesti niinku tästä paikasta ja silleen Lopesta mulle tietysti tekee tärkeä ja merkittävä se, että täällä on mun perhe ja täällä on mun suku. Me ollaan paljon tekemisissä ihmisten kanssa ja ihmiset on mulle tärkeitä, että varmasti, että jos mun suku ja perhe olisi kotoisin Padasjoelta, niin sitten varmaan Padasjoki olisi mulle eri tavalla tärkeä paikka. Mutta niinku kyllä tämän paikan mulle tekee merkittäväksi just ihmiset. Ja se, niin kuin mitä kaikkea on koettu ja minkälaisia muistoja täältä on. Ja varmaan se siitä tekee merkittävää.